Onko Dimitri lopettanut mausteen tilaamisen?
ja boksaa maksaa siitä, että ajoi minut palatsistani. Mitä näekään meditaatioaltaassani? Ötökkä, tiedän sinulle hyödyllistä käyttöä. Voit syödä näitä moskiittoja. Tehkööt ylitöitä, minä haluan, että nuo vartijat vartioivat kaiken aikaa. Onpa hyvä olla viidakossa, niin viileää teki mieli metsästää. Sarvikuono vartioihin ei voi luottaa. Olen kuullut, että he maistelevat maustetta. Maustetuotanto on noussut 10% viime kuusta. Hyvä! Näitä koobria on joka puolella. Pitää päästä eroon niistä! 1024, 1025, 1026, 1027. Häätäkää kaikki mustan pörssin tyypit. Heillä ei ole oikeutta alueelleni. Tilataan lisää tynnyreitä Pohjois-Amerikan kuljetuksia varten. Olen Rajan, valtias ja herra. Olen Lordi Rajan, mausteiden valtias, kauhun keisari. Paljon parempi. Haluan takuunne siitä, että ympäristö on turvallinen, kapteeni Manhas. Osallistujia. Metsurikisasta tulee tänä vuonna
Kuten isäukko sanoi, syöty kala on paras kala. Jos Arvetsu kuolla haluaa toisen revontuliakun, hän saa vaihtaa.